Oikein hyvää päivää kaikille, se on Sakepelistenä taas. Tervetuloa tänne Fortnite Duon pariin. Fortnite Reload Duon pariin, näin tarkemmin sanottuna. Tehdään perinteinä. Näin. Mm. Ei me ihan tätä tehdä, mutta melkein aina tehdään tätä. Tuossa Reloadin tosiaan tuli nyt tuossa parisen päivä sitten lootpool-muutoksia aika paljonkin. Enemmän mitä aikaisemmin on tullut. Aika monta hauskaa itemiä lähti pois tästä. Mennäänkö me tilttiin mennään? Kuka toi jo? Missä on triossa? Come on, tähän peristelut täällä liivaa yksi. No. Katso miten pärjäällä. Niin tosiaan aika monta kivaa asetta lähti pois, esim. Mammuttipistoli lähti pois, rangirasotkani lähti pois ja tällä. No se onneksi Leviraxon rifille lähti pois, se ei ollut yhtään kivaa, se oli ihan paska. Se on ihan paska. Mut joo, myös tuli kaikkea kivoja asetta takaisin. Mä voin tehdä tähän kuvan, edetä tähän kuvaan niistä aseista mitä nyt tuli peliin. Että ihan siistejä lootpool-muutoksia tuli tässä. Combat SMG:tä, Combat AR. Mä näkyn sen saman tien Epic Combat AR. Se on aika yleinen. Tää tänne lentäis kaks äijää. Tilt is not the most famous place anymore, ainakaan Reloadissa. Oikeesti, että Reload vaatii niin paljon jotain lootpool-muutosta, kun mappin muutosta. Mä oon niin vitun nähnyt tämän mapin. Mä teen kaikki sakelit chestit tässä mapissa varmaan ulko. Miks mä löydän joku 5 combat AR? Tosiaan tää on... Onneks täällä Dessua löytyy aika useasti? Periaatteessa combat AR:han on pelissä Fortnitessa tälläkin hetkellä, mutta se on ihan eri ase. Tää on nyt hitscan ase. Ja tässä on enemmän riikoja kuin siinä mun mielestä. Tää tuntuu ihan eri aseelta tää. Chapter 2 Combat AR, jossa ei oo bullet droppia sun muuta. Siitä! Herran jumala tää. Siis kuinka nopeasti tekee niinku demo? Aseta potsin. Siis tää Combat AR. Tällä kun sä pääsit recoilin ylitte, niin sä oisit voit lasaa tällä tyyppejä. Tää on niinku entinen MK. Ennen kuin MK tuli tähän, oli se niinku nopeiten tappava AR. On tää varmaan MK tuon nopeammin tappava AR. Ehkä. Onneksi nää ihan jotain potte. Joo, sieltä herran jumala. Tässä on tällä tän niinku loot poolin lempi AR tällä hetkellä, mitä mulla. Mutta se on jo tässä nyt täällä combat pistolilla pystyy painamaan pohjaan tällä. Et kai toi on parempi kuin normipistooli, mä en tiedä, toi on aika samanlainen kuin normipistooli, mutta varmaan suhtkot samanlainen. Muistan vieläkin sen päivän, kun vedettiin haaste pelkällä combat SMG:llä, tuhottiin äijä ja saatiin joku 25 tappoa siinä pelissä. Onko se ollut semmonen haaste, pelkkä combat? Onko se video tehty siitä? Ei videolla, mutta... Niin varmasti ollaan joskus silloin, kun se... Siis silloin kun Combat SMG julkaistiin, niin jummi jammi, sehän laasaa jotain killsan päähän. Se on niinku AR, se on tarvinnut AR sun inimiä, kun se oikeesti ampuu AR rangelle. Mun nykyään se on tosi paljon enemmän riikoilija. Kiva, että tunnelit oli takaisin. Mä arvostin, kun se otettiin pois pelistä. Missä se... Tos vuorella. Mutta mä en tiedä pääse... Niin saakkeliin, kumi saapas. Ei kirkeli. Aika hauskaa damagea tekee kyllä. Mä oon tossa. What? 84 on 61 siihen ihan munkilla. Mut etettiin tos kauas. Ah, se on tuo. Joo, se meni 107 siihen. Nyt sinne ylös pitää, se ei päästä. Mä tein 107 siihen ylhäällä olevaan. Ai se ei pelkää yhtään. Se oli pikkudamake sen mielestä. Aha. Onks se sitä mieltä vieläkin? Me ei kohoida se. Tuo helvetti, mä tuhosin tän äijän burstilla. Siitä 67... Mä roke kuittas vai ei? I'm so dumb, kuoli sinne. Ai niin, Silkeäkin tulee sen takaisin. En kerännyt edes pinuun sitä, niin se äijä vaan rakekuittas. Silkäkinhän on vähän niinku flooperi fiis ilman sitä flooperi-effekti. Hyi saakeli. Että niinku Lege kombatti. Holy shit, macaronis, bananas. Coconuts. Tä? Apples. Mulla on spläsejä tossa. Heitän noipa. Siis mun aseet on ihan hullut. Mulla on niin spreijä aseet kuin voi olla. Tässä, joo mä näen tossa. Combat SMG time. Lähitaistelussa Combat SMG. Ei, tää on eri tyyppi! Oi saatana! Mitä? Mä en kerran edes alkaa fighttaa niitä vastaan. Mä vaan juoksen koko ajan karkuun. No niin, saakeli. Että kun pitää jos kuolea? Tää on niinku meidän kohdalla trio. A moro! Nonni. Kiva saada leki Combat SMG, ei pääse käyttää sitä, kun ne vaan spreijaa mut yhtäkkiä. Mä menen vaan suoraan reloadia. Ai niin, mä unohdin toi. Joo, mä unohdin kokonaan, kun mä oon reloadia niin pitkään noin aikaa. Siis kyllä tää vieläkin laasera tätä Combat SMG. Kyllä ainakin täältä etäisyydeltä toimii niinku AR:n. Ja tää on niinku se maksimirange. Tossa on vaan vitosti riikolle, että sun pitää päästä sen ylitte. Joo, siitä vaan 400 damageita just tältä rangelta. Tuhon tyyppi. Aika ees. Mene riiteille, mä haluun mähinää. Kokeillaan sitä... Ei tää kyllä, tää ei oo kaukas tää combat pistoli. Tää tekee ihan saadaan vähän damagea kauas. Mä niinku tiedä, miten tää ero. Tässä on vaan siistimpi ääni ja siistimpi design kuin normipistolissa. Miten tää ero normipistolista äänen lisäksi? Katso, se jotain damage-eroa sitten. Kai siinä vähän pakko olla vähän. Ei mitään käsitystäkään. Mä muistan sen, kun tuli, niin mä ajattelin tehdä tästä videoa, sillä on chapter 2 ison kasilla. Mun mielestä laittaa vitut, ei kukaan kiinnostaa, saatana mikään combat-pistooli.
Tässä on tyyppi. Voi jossain täällä. Ahaa, katolla. You sansala bitch. Mikä? Mikä? Mä en tiedä, mä sanoin jotain. Sansala bitch. Sansala bitch. Oho, sai lykkiä rapid fire mulle. Holy moly. Mulla on epikki. Tuhosin jonkun äijän sille. No toi rapid fire on ihan hullu. Näkee rapid firella kyllä pärjää. Aha. Voi hepöi nassu! Tää on eka kertaa ikinä, kun mä häviän tolten tilanteen rapid firella. Tuuks mä ottaa? Mä täällä tuho. Mä tulin tänne just, onks se tyyppi? Mä tuun sen. Come on Veikko. Tiikerin voimalla. Se on ihan soivan lovi. Se on yksi. No. Nopee revaus. Ei ooko. Eikö? Häh, mitä? Miks sä kuumottelet? Mythic bursti. Mythic bursti. Onks se skopella? Mikä bursti se on? If I speak, I am in big trouble. In big trouble. Oi saakeli, mikä määrä porukkaa. Joo, en osu yhtäkään luotia. Nonni. Ja katso, täällä on taas niinku mekin one-shotteja tässä. Ne on kaikki niinku paikalla ja mä osun yhtäkään luotia. Tässä on niin saatanamainen bloomi nykyään. Joo, ei tässä mitään järkeä, mä oon one-shotti. Mä tein 22 demakea, sitäkin mun näin paljon demakea. Ai pirkele! Mä tänne toiselle puolelle. Täältä saa ihan ilmaisia shotteja siihen. Toi se lähtee karkuun nyt. Mitä helvettiä? Mistä mua ammutaan? Mä en tiedä. Mis mä kutiaan enää just nyt, kun mä menen fighttaamaan? Ihan sairaamainen kutina nenässä tällä hetkellä. Ehkä se on mun spider sense. Ehkä se on merkki, että mun lähtee pittuun täältä. No niin, en saanut tapettua tuota. Mä pinnaan. Spider sense oli oikeassa. Eli aina kun alkaa jossain kutiseen, niin sitten... Mä oon koko videon ajan kutissu. Sitten kutissu. On bar. Mä tässä opettaa koko videon kuvaaminen, kun kutisee koko videon ajan kutissu nenä. Jotain on vialla. Tuo tää bursti on OP. Oi päähä! Mä knokkasin sieltä ylhäältä. Mä näin tuon. Tapoin kaksi sieltä ylhäältä tällä burstilla. Ne ehkä revaa sen. Mut siellä on se yksi elossa, joka revaa ne kaikki. Mä pelottelen. Meidän tiiminäinen leftos, onpa yllättävän. Satana, se johtaa mua! Se olis mut hengenä, ainakin mun nimessä on YT, niin se olis heti, et mä kuvaan. Nyt se heittää bunkkeria täällä. Mä oon vielä loppuelämäni tässä. Tässä, Veikko. Moi. Taktinen. Moi. Taktinen. Hyvä hämäys. Mä olin tiellä, niin se olis ampua mut ensin. Tapoin. Itse mä hyvin vaan suoraan tänne. Joo, melkein saa se ilmasta! Se on 20 HP! Melkein saa se ilmasta! Komba tässä on kiellä. Ui saatana! Mua on muuten tuolta vasemmalta snipulla. Täällä kuoli joku täällä bunkkeri alhaalla. Sillä on mun luu. Niin mä tapoin. Herranen aika! Mitä herkkua! Herkku peppu konsonaa. Siinä splase. Me vastustellaan kyllä kunnon herkku peppu. Se on pelkkää hyvää luutti. Hei, tässä käveli joku. Komba tässä on time! Jäi. Kyllä tää vaan on niin saakelin hyvä. Mikä lege tossa oli? I don't know. Ne tähtää mua snipulla. Joo, näköjään ne kaikki tähtää mua snipulla. Onpa kivaa, ei. On nyt tosi stormi kivaa. Meille. Stormi meille. Yes. Yes. Ne kaikki tähtäis mua snipulla. Tosi epäkunnioittava. Suoraan päähän yhtä. Otin ihan helvetin turhaa damakea. 3-2. Hirveen Riiko oli vaikea osu lentäviin kohteesi. Mä oon tuolla puskassa. Mun lippu oli siinä kasvanut yhteenkään, miten voi olla mahdollista? Ei ne oo siellä puskassa. Noni, nyt mä oon hunari. Pitäisikö mä ottaa hunari mun aareks? Se voi on olla se riski, mutta... No. Kokeilla. Sä tuli sun pää tuli tielle, Veikko! Mä oon saamassa headshottia siitä. Haluuks sä tän boltin? Joo. Siinä on epic hunnari sulle sitten. Mä oon ehkä boltilla vähän parempi. Vittu, toi oli ihan ilman. Ei mitään. Perun puheen. Ne on tuolla. Melkein vois osua ikkunasta. Osuuko? Oi, jo knokkasin!
Mitä on tomma näin? Näytti aivan todella satisfoin. Pikku raosta ammuin, se ei varmaan refaista tällä hetkellä siihen. Ei, mutta on tossa bunkkerissa, tää kaikki muu. Oi, posui päähän! Pisti mut one-shotiks. Hyvä ammu. Mä hiilaan tässä puun takana. Sit käsiks. Sit hipelöidään niitä niin, että tulee lakisyytä. Hyvä! Hei, koko tiimi! Ja tosta onkin parilla kisiltä tulee. Jee! Mikäs korri! Ai saatana! Mä haluun pois tätä, mä oon paskassa paikassa. Siinä on uusi bunkkeri, siinä on uusi bunkkeri. Mä heitän uuden bunkkeri. Ihana, ai että. No sinko. Nyt! 1, 2, 3, lopeta ampuminen. Jahuu! Ja päähän! Pedin päähän nyt. Kato, osuuko sisälle? Osu sisälle! Puisko päähän! Mitä helvetti, vedin kahteen päähän! Mä vaan ammun ja toivon parasta, että ne osuu. Onks ne kaikki loput tuolla ladossa tai tuolla, vai missä ne on? Mä tiedän, mut mä ainakin lähden liikkeelle. Ei! Mä mun singolan ei kerkeä, reva. Mä mun singolan ei kerkeä nyt reagoida. Apua, takona! Sun selässä on äijä. Joo, siellä kun ne tiimi! Se on koko tiimi! Osui hyvä damage, niin saa hyvä damage. Mitä? Ai nyt ampu sivusta. Voi himmetti, mä oon suojassa tossa. Oli iso virhe. No, ei sulla muuta katsella siinä. No. No niin, sieltä oli kombat tässä. Okei, nyt mä lähden. Ai vielä cook now. Aa, tuo sinisellä tuolla palan tyyppi. Ai tuollakin on. Tässä on ihan hirveä damage droppi nykyään. Täällä ei pysty enää ampua kilsan päästä tyyppejä täällä kombatassa, koska ei niin paljon damage enää kauas. Ennen noin mä fumplasin tokkaan, mä tein 104 tähän, mä saan... Aa, tää tuota ihan eri puolella, mä... Mitä? Jos mä saan tästä AR:n, mun näköjään on AR innivissä, mutta jos mä saan tuota hyvää tästä, niin... Pistooli. Hipi purei! Tää ei tee mitään damagea kauasta pistooli. Tää combat pistooli on todellakin lähitaistelun pistooli. Jäi yks. Missä täällä nyt on joku? Aha! Oi saatana! Tuo mun vieressä ryömi joku tyyppi, mä säikähdin. Onii. Mä tuun siihen! Turre vaan! No tässä! Elämme. Laita seinä. Mä kirkeen, mua pelottaa. Ja tässä on jo weak point tässä seinässä, mä voin ottaa tätä vaan normaalisti. Ehkä mä kerkeen. Ne kuulee, on tätä vierellä. Apua. Nyt on pelkkä pistooli, Aar. Siinä on SMG. Wow. No niin, tässä. Ui, knokki! Combat pistoli, motherfucker! Oh! Se on vansotti, vansotti, tää on vansotti! Tulee ehkä se sun selkää, tulee sun selkää. Se on vansotti. Ai, täällä on ylhäälläkin tyyppe. Come on, sä tuhoat se. Tässä, tuon tässä! Hyvää! Tu sinne meni, saatana. Sinne meni Osteri Ossi, joka naisen lossi. Markkaa, jos kuulet, missä se on. Kuulin askeleet, mutta en tiedä mihin se nyt meni. Tässä. Asu tässä talossa. Ha? Heti sitä lähdetään karkuun, kun maa tulossa. Sieltä 4-4. Oi saakeli, meni keskelle niitä! Oho! Perkele! Miten meni noin omasta mielestä? Noni, nyt. Kompa tässä onkee. Sarke. Mii helvetti! No mulle... no sininen kombatti. Mä katson, onko täällä vielä jotain niitä luuttilajia. Mulla on ihan hirveesti porukkaa. Ei ne ammu mua näin kaukaa. Mä vaan tästä supli. Oi ampuu, ne ampuu mua aika hemmetin kaukaa. Mitä pit... Nonni, mä sain 60. Täällä kuuluu ampumisen. Joo, tässä on tyyppi. Ei pirkili! Nyt loppuu. Ha? Meni ehkä knokki. Knokki! Loistavaa, mä menen hakemaan sen luutit, jos mä pystyn. On sillä jotain herkkua siellä. Please on movementia. Mä menin tonne varsin. Joo, mua ammutaan jo nyt. Ja nyt on movementia. Ole movementia! Sillä ei oo movementia! No niin mä kuolen, kun täällä ei ollut movementia. Voi vittu, täällä ei ollut movementia! Ha, mä kuolin taas. Hyvä. Se puu on pois. Ei oo rapid fire ollut. Mitä? Mistä? Sakke, mä kerron vaan sen sulle, että me ollaan kolmistaan toisella puolella aluetta susta. No joo, täällä tyyppi mun kimpussa ja mä oon lovi. Knokki, mut se kaveri tulee vittu.
Mä en pääse karkuun! Mulla ei ole movementia edelleenkä! Siilikupla. Jos mä nyt ammutan meitä siilikupla. Mitä te siellä teette? Missä sinne ootte menny? No, en minä tiedä. Täällä oli vaan jotain kämäsiä äijä. Mä en tiedä näitä tuohon tänne. Ja sä pääsit elossa sieltä. No, mä knokkasin yhden ja kukaan ei tullut haastaa mua, niin mä lähden vaan vittuun sieltä. Mä lähden tuonne sokkuveen vielä. Mä lähden tuon hyllätyyn. Mä lähden koiran koppitalolle. Moro! Mä menen tänne. No, mennään haastaa näitä, kun kaikki on 5 vaaramerkkiä tänne. Aa, no jos me kaikki sinne mennään, niin kyllä mä käyn. Joo, täällä, tänne äkkiä. Ui vittu! Hyvä damakee tohon. Ui perkele! Aa. Kuka menee kun on? Hieno. Älä kuole, mä menen remaasta. Hetikö siilikoppilla tai mitään, millä suojella itteen? Vähän koirankoppitalolla, tässä on vaan yksi äijä, mä tuhon. Mä myös. Ei me olemat kuolla sille. Uskee no, tässä... Ei ooko. No ei ole siellä! Nyt syyttää finnaa, mä en tehnyt mitään demakea, varo. Mä en tehnyt yhtäkään demakea siihen. Se on kräkätty ainakin toi äijä. Mä tiedän, että se on rappu sillä äijä, vaan juokse se ohi itte. Varo. Mä kuulen joku slaidaa sinne. Elä mene sinne, elä mene sinne. Nyt et mene sinne. Tässä voi olla uhrilla haja. Ota mä parkkooran katolla. Ei! Joku huu. Osoin 40. Ammuin tästä... ...rikkinästä seinästä. Yks kuoli. Mä pystyn ammuin täältä seinään välistä. Osoin 20. Jos! Ja mä pelasin varmaan päälle, kun mä haluan kuolla taas. Kyllä mä taisin kutitus sitten makea teen siellä. Ne tulee alaspäin, ne tulee alaspäin. Varona vaikka sun vieressä. Ei kun ei oo sun vieressä, no mun vieressä, ei saatana mitä demakee. Tossa. Tää on tuolla. Mitä tää teet? 103, oi sun! Hyvästi. Ei sinne puun päälle ei päässy, se lagas! Kiva puu lagas, niin mä en pystynyt mennä sen päälle. Mä oon tässä. Reva, kiitos. Sieltä tulee selkää, nyt en kuole. No niin, mä en päässyt edes ampumaan. Hyvä. Repa. Kiitos. Yes! Ei ollut kyllä hyvä voitto siihen nähden, että mä kuolin vaan koko matsin ajan. Ai saakeli. Mä en tehnyt mitään tässä matsissa oikeesti. Mä otin tossa lopussa ehkä hitos jotain kuitenkin, jos sitten makee. Siis kyllä nää on kaikki ihan kivoja aseita kyllä. Toi huntin, että mua vaan vituttaa, kun se tuli takaisin, kun se on ihan saakeli ärsyttävä mun mielestä. Se on Dessun kanssa. Mä tykkään mammuttipistolista, mun Dessu on ihan perseestä mun mielestä. Kun mä en tykkää yhtä ite käyttää tuota Dessua. Mutta ihan kivoja muutoksia kyllä, toi combat SMG, Thunder Shotgun, combat AR ja combat pistooli. Kun on combat setti tuli täällä kyllä. Ja silkeäkin. Mä toivon, että tuossa tulee vielä lisää näitä niinku hiilimuutoksia tässä niinku pelissä ja kaikkea tämmösiä niinku trappimuutoksia. Joku trappetrappi voisi olla takaisin ja tällaista, että se olisi ihan siistiä, jos tulisi semmosiakin. Että ei pelkästään aseita vaihtuisi tässä. Ja muutenkin tää reloadi tarvii kyllä kipeästi jotain niinku mappimuutoksia. Kyllä se Paradise Palms on niinku ilmeisesti tulossa tähän, mutta jos tähän tulee pelkästään Paradise Palms, niin on se vähän mun mielestä niinku tylsää. Koska ei se mua hirveesti kyllä tuota takaisin reloadin pari. Yks PO ei vaan. Mutta joo, toisin pitäis tätä Fortnite Reload-videosta. Jos pitäis tätä videosta, laittakaa tälle videolle tykkäystä. Tilatkaa mun kanava, mulla on samasta. Ja me nähdään tulevissa Just-streameissa ja siihen asti se on... Hei! Hei!